Okei, tervetuloa. Hyvät naiset ja herrat, lähinnä herrat, tähän lehdistötilaisuuteen. Let's start from the player Prince Oduro. What was the name of the game today? Rebounds. He rebounded us by I think 20 rebounds. First half, I feel like we would have had a big lead on them if we didn't let them get so much second chance points. And then at the end, those rebounds came to bite us. Was it Seagull's strength or were you lazy in those rebounds? I think it was a bit of both. I think in the first half we were shooting our own leg, and then I believe in karma. If you want to because we weren't executing the whole game, it just came back to bite us in the crunch time of the game. Okay, thank you. Any? Oh, okay, thank you. Take a shower. Sitten Tero Vasel. Hyvä esitys jälleen. Harmittava takaisku. Miten itse näet, mikä oli ratkaisu tähän? No, jos peräänkuulutaan aika usein kamppailupelaamista, niin kyllä tänään tuo levypallo lukemat näyttää toteen sen, että kumpi voitti kamppailupelaamisen. Ja jos me voitetaan kamppailupelaamista ja vastustaja pystyy pelaamaan kovempaa kuin meni, ihme, että oltiin näinkin lähellä. Sitten uusi herra Brandon Alston, mitäs mieltä hänen pelistä noin pari harjoituksen ja ensimmäisen pelin jälkeen? No, tässä tunnetilassa on parempi kuin ei lähde nyt isommin vielä analysoimaan. Katsotaan videolta, kyllä siellä tulee tietenkin vielä semmosia hyökkäyspä mokia, kun ei tehdä pelejä, mitä tehdään, sen mä ymmärrän, mutta sitten puolustuksellisesti kyllä, niin, jos tässä joukkueessa pelaa, niin pitää ymmärtää, mikä se puolustuksen juttu on, mitä me tehdään. Ja tulee se oppimaan, meillä on tässä vielä viikko aikaa hänen kanssaan ja mietitään ja katsotaan, miltä näyttää. Ja eteenpäin. Sitten asia, joka tietysti kaikkia uskomullisia ainakin kiinnostaa, mikä se on Bojan Sarcevicin tilanne tällä hetkellä. Onko tietoa? En tiedä. Sitten ei lähdetä spekuloimaan. Kiitoksia. Kiitos paljon. Mennään seuraavaan joukkueeseen. First, Zena Odonsomeone. How do you pronounce it? Edosomeone. Edosomeone. There you go. Okay. What do you see? What was the reason you were so strong in especially offense rebounds today? I think today, they're obviously a very strong team and they had really great bigs. So I think just trying to be aggressive and do some work on the glass and just be physical out there. That's all it is. Just the mindset. Okay. And what do you think about your own game today? I think we did a good job. I think sometimes you start off slow, but you just have to flow into it. And I just kind of trust the process with this team because we have so many different great players. And if I just play my role, play hard, I think things will come. So I think just focusing on that has been really helpful. Okay, thank you. Any questions? Okay, thank you. You can go to show. No niin, Jussi Laakso. Voitto tänään, ehkä hikinen sellainen, mutta voitto kuitenkin. Mihin sinä näet, että homma ratkesi? No, en tiedä mihin se ratkaisi loppujen lopuksi. Ehkä se ratkaisi siihen, että pojan loukkaantui ja sitten meillä oli vähän niin kuin sieltä puuttui yksi hyvä puolustaja sieltä vastustajalta ja sitten saatiin. No siinä Lassi Nikkarinen otti ja 2 aika kovaa ratkaisua siinä lopussa ja sitten pari assistia siinä, niin sitten me karattiin niin kuin tavoittamattomiin, mutta niin kuin eihän tämä ollut lähellekään meidän parasta pelaamista. Et meidän heittopeli oli aika surkeita tänään ja niin kuin, asia mihin voi olla tyytyväinen, niin hyökkäyspallon pelaamiseen. Siihen voi olla tyytyväinen, mutta aika paljon on tekemistä, varsinkin puolustuspäässä niin tämmöisen esityksen jälkeen. Vaikka voitto tuli, niin ei tämä todellakaan kaunista ollut. Kelpaa ja otetaan totta kai vastaan ja sillä niin kuin hyvä, mutta tämmöisellä esityksellä ei kyllä pitkälle päätä. Joo. Tänään katsoo teidän rosteria ja katsoo kummosia heittäjiä siellä, niin 3%
23,3, niin se on varmaan vähän alakanttia. Oliko se huono heittopäivä vai oliko korihait iholla? No ei ne ollut iholla, että kyllä meillä oli niinku suurin osa noissa heitoista oli vapaita heittoja, käytännössä vapaa heittoja, et ei vaan osuttu. Lehdistöllä ei mitään, niin päätämme tämän lehdistötilaisuuden tähän ja onnea voitosta ja ajakaa varovasti. Kiitos, näin tehdään.